No niin, tervehdys kaikille ja tervetuloa katsoa pelivideota ja tosiaan jatketaan tää Bioshockin parissa ja mä en muista mihin me jäätiin, mutta eiköhän se sitten virkisty tässä kun päästään pelaamaan. Elikkä let's go! Niin joo, me ollaan niinku täällä. Tuosta se hiilaus. Joo. Niin joo, kun meillä kävi vähän semmonen pieni moka, että me ei olisi pitänyt siellä ylhäällä tehdä vielä jotain asioita, mutta jatkettiin sitten eteenpäin. Toivottavasti, hyi saatana, mä säikän. Toivottavasti tämä ei tule olemaan kauhean vaikea. Pistetään vähän peliääniä hiljaiselle. This sounds like some weird city. Okei. Okay. Ottakaa se hetkinen. Who's there? Atlas, älä säikyttele. Drink. Ei ollut alkoholia. Hyi saatana. Oh my dear lord. Tää on joku kammostuttavaa. Tää on jo kammostuttavaa. Mitähän tuossa? Saaks tohon jotain? En ole vielä saatu mitään. Joo. Sigarettes. Hyi saatana, kuka siellä heittelee niitä pulloja? Jumaliste. Kalliin viinapullo heitit menemään. Oliko vesi täys? Saatana. Hyi saatana. Se oli toi. En mä. Niin joo. Sinä siellä säikyttelet, sinä siellä torredo, vai mikäli onkaan. Torredo. Tästä. Drink. Siinä on pistooliammuksia. Pistetään muuten... Mä olen niin kuin ammotilanne vähän huono. No tossa ei oo. Ai niin, mulla on tääkin. Herra jestas, mulla on tämmönen kikkapistos. Blood. Where to go? Where to go? I think over there. Are you alive? Joo. Nyt me niin kuin voidaan mennä. Tästä vähän lisää drinksua.
Tuolla liikkuu joku. Ja taas alkoholia vähän. Drink, alkohol ja kahvia naamaa. Ai että. Eihän tätä selvinpäin pysty kestämään tämmöstä shittiä. Siellä oli joku sukellusalus, mihin pitää varmaan mennä, mutta... Why is so dark here? God damn it. Laitan nyt joku valo päälle. Ei tätä kestä tätä pimeyttä. Lots of sounds. Tuosta. What's happening? What's going on? What's going on? Mitä tapahtuu? Eihän täällä näe mitään. Hello. How's it going? Kaunis ilman ja tälleen. Ei se ollutkaan räjähtävä. Täällä on porukka ihan sikana. Olis räjähtävä. Mitä te huijaatte? I try. Oi, hyvää päivää, kun täällä on porukkaa. Ei mun pitänyt kyllä kuvaa ottaa, mutta mitä vittua? Nyt mä kuolen. Nyt mä teen kuolemaa. Saanko mä nyt rauhassa niin kuin luutata näitä? Because I need something... medkit. I'm gonna die! Please, give me something. No toi riittää. No niin, mennään sitten. Okei. Let's go.
Oliko tossa muuten jotain? Finally. No, eipä sitten päästy. Sukellus alukseen. Ei kai siinä. Ei, en mä olisi muutenkaan halunnut sinne varmaan mennä. Mä en ole edelleenkään niin kuin tietoinen, miten noita miinuja käytetään. Mutta eiköhän se tule, jos ei jotain ilmi. Someday. Someday. Hyi, sä oot sitten. Sille. Päästäänkö mä tuonne? Siellä on näitä psykopaatteja. No niin. Jatketaan sitten. Piti laittaa tekstivyä astia. Täällä on kyllä aika jollakin tavalla kaunista. Mitä sä teet? Kuka toi on? Hyi saatana, kun sekin tyttö kipittelee tuolla noin. Kuka sä oot? What you want for me? Perkele, kun mä sekin puhelintakin.
Ei ku, onks toi hyvis? Ja mä yritän ampua sitä. No se piti ampua. Ei kai siinä. Mitäs me sitten? Täällä on tuttua porukkaa. Oh my god! Tule sä nyt sieltä ekana. Tjup tjup tjuu! Kokeilisit ampua vaikka minua päin. Ai niin se hiila... Itte... Älä kuule yritä! Aha, mä hajotin se. Just broke it. Onks sä kuollu? Ole... Et. No niin, nyt oot. Sitten pitäis toi tuota. Jossakin vaiheessa tuhotaan. Olisiko vähän isompia panoksia? Kokeillaan näillä. No niin. Finally. Tässä meillä on tota ammustilanne. No nyt on pistooliammuksia onneksi. Hei, tossa on muuten Jobin. Mutta tota, mites tota meillä oli... Me tarvitaan vissiin tota... Tarvitaan se, millä niinku aukasta toi. Täällä oli jossain se... Ei täällä ketään oo, sä vaan näet harhoja. Oliko se täällä jossain? Tossa. Vai eihän taas tosiaan... Vaiks tää... Elektropultti. There's nothing there. You cannot see me. Mikä se oli? Hei, käydäs muuten kaupassa! Shatana! En mä oikein saanut mitään muuta kuin first aidia. Mikähän toi napalemi on? Chemical thrower. Okei. Okay. No, ei osteta sitä mitään. Täällä on meille tota... Something... Looting. Yes. Yeah.
Käydään jos kattoo ennen kuin mennään alas, niin... Tässä on joku trappi muuten. Saaks tän... Jotenkin... En onks sun hyppimällä yli. Tuolla. Höp. Nitrogeenia. Sipsiä. Ammuksia. Hop. Ja hop. Tuntuu hyvältä saada ruumivesselistä. Disgusting. Eiks täällä ollut? Tossa oli jotain. Money! Sitten. Tässä pystyy niin kun nyt sitten craftaamaan asioita. Pitäisi nyt häkätä tää kone. No tehdäänpäs tälleen. Invents items. No ei se kyllä mitään auttanut kyllä. Ei sitten. Olisin noita ammuksia craftannut, mutta kun ei, niin ei. Tässä on tommonen sähköjuttu, jonka sai pois. Ha. Joitakin naurattaa, joitakin ei vitussakaan naurata, niin kuin esimerkiksi mua. Oh shit. Siellä oli tommonen. Ei! Ei! Noi. Nyt me saatiin se pelastettu. You're welcome. Meinasit lähteä karkuun. No niin, nyt voit mennä. Juos. Pärjääksä? Hyvä. Nice. Hyvä, kun meillä on tää granaattijuttukin, niin ei oo mitään silleen. Don't worry. Tän vois muuten laittaa. Ja sitten mikä täällä alhaalla oli? Tässä vaikka toi. Oh. Throw objects at foe. You can even catch grenades and throw them back. Eiks mulla tämmönen ollu? Mut saatiin lisää tilaa. Se oli itse ihan hyvä juttu. That's nice.
Olisi ihan kivaa joskus, kun täällä niinku granaatteja on käytössä, niin tietää, miten niitä heitellään. Mikä on se nappi, millä se heitetään? Nyt pystytään craftaamaan vähän ammuksia. Eiku niin, tossahan lukee, mitä meillä on tällä hetkellä ja mitä niinku tarvii tähän craftaamiseen. Joo, nyt mä tajusin niinku lukea tota, joo. Kesti hetken aikaa, mutta don't worry. Ihan sitten. Me kerittiin ympäri. Ympäri, ämpäri. This way. Wow. Tämä on taas tommonen. Missä se on? Onko se toi? Käväs katsoa tuolta juttuja. Joo. Ostetaan tota haulikonpanoksia vähän. Pari. Ja sitten pistooliammuksia pari. Noin. Mennään vaan suoraan tuon. Eiku. Miten se otettiin kiinni se ohjus? Eikö se ollut semmonen, että se pystyy heittämään takaisin? Äu! Aa, niin siinä oli se sen yhden dadin jättämä miina. Right. Mitä tässä niinku, se otti sen matkalaukun kuitenkin. No. Kuitenkin tultiin ihan tänne asti niinku. Hello. Kuka rouva siellä niinku hakkelee minua? Tapoinko juuri miehesi? Mennään tätä kautta. Se oli lähellä. Nyt tota... Pääränappi! Mä oon toi... Noin. Ah niin, se kuoli kans. Kaksi kärpästä yhdellä iskulla. That's very nice. Tänne on hirveästi nyt tarvinnut. Hyi saatana! Missä sun tetaro? Yksinään täällä heiluu. Väärisio tato. Ei sillä ollut niinku tyttöä siinä lähellä. Hassu, kun se oli silleen niinku, get out my way. Näytti niin helvetin masentuneelta.
Niinpä mä tulee. Mihin suuntaan? En mä jaksa noista välittää. Silleen. Ihan tyhmänpäiväisiä nämä. Ah, sä puhut sieltä. Ja niin, niin pitää mennä siis takaisinkin. Voi hyvää päivää, kun pitää rampata koko ajan. En mä pysty kukuranaatteja heittää, kun mä ajattelin, että mä olisin tuon hälyttömän. Nyt sillä on joku tytä. Tuleeko sieltä joku? Mä voisin saman tein tehdä tämänkin. Joo, ei siitä tullutkaan mitään. Grenut, kaikki loppu. Security commands and tourists take longer to see you. Kumpaa mä laitan? Laita tohon. Vähän se hyvä on kuitenkin olla. Mistä se ampu? Et se mua vaan jäi häiritse nyt se, että missä se oli se... Aa, tuolla. Mistä muualta ammuta takaapäin? Se onkin hupaisaa. Ei. Onneksi ne on silleen vähän harmittomimpia. Voitko tulla tänne? No. Olisiko teillä jotain hiilattavaa? I'm gonna die! No mutta tuolla on varmaan jotain. Tässä on tuo first aid kit, niin otetaan se. Mitäs? Ah niin, se on se turretti. Frag grenade. Tää ei oo käytössä. Joku idiootti on mennyt rikkoon. Voidaan varmaan nousta.
Noin. Onko meillä oikeasti niin kuin ammutilanne vähän niin kuin aika huono tällä hetkellä? Mikä se oli? Toi piti tosiaan. Joo, mennään. Mä en jaksa jäädä tappeleen noittenkaan. I gonna die. Damn it. God damn it. Tänne päin. Oliko täällä joku... Mä taas teen tämmösen tuttu tapa tämmösen kiertoon jutun, niin ei tarvi sen enempää lähteä hämmentämään tota hälytintä. Ja sitä paitsi täällä on tää. Ihan peris aukinen tällä hetkellä, niin ei pysty ostaa oikein mitään. Sitten ei oo ammoja. Vähän paska tilanne. Mäpä luulen, että meidän täytyy nyt tehdä silleen, että antaa sen yhden hetkinen. Mä olisin voinut itsessä hypnotisoida sen. Mutta joo. Jatketaan vaan eteenpäin. Ei mulla nyt ole niin hirveästi näitä ammoja tai mitään, niin ehkä on vaan parempi, että let's keep going. Aika paljon niinku... Mäpäs päätän tän jakson tähän, ettei tästä tuu nyt ihan järkyttävän pitkä, ja jatketaan tätä biosokkia sitten seuraavassa jaksossa. En tiedä, koska tulee seuraava jakso, mutta toivon mukaan mahdollisimman pian. Ja kun mä kiitän tässä vaiheessa siitä, että katsoitte tämän videon ja tehdään peukkuun. Ja... No, jos et vittu tykännyt, niin laita alapeukkuun, niin mä voin sitten näyttää sulle vaan keskaria. Ei vai etes. No joo, mutta joka tapauksessa niin kiitos ja nähdään ensi videon parissa tai striimien parissa. Se olisi moro.